kaikki! Mä ajattelin esitellä tänään mun ostoksia vähän teille. Mä oon ostanut aika paljon kaikkea, joten niitä pitää esitellä. Nyt oli siinä. Sitten päästään muihin tuotteisiin. Koska mä ostin näin paljon siveltimiä, niin totta kai mä tarvin niille puhdistusaineen. Mä ostin Kiksin oman tämmösen puhdistussuihkeen. Eli tätä vaan suihkutetaan siveltimeen ja sitten sivelintä pyöritetään vaikka talouspaperissa. Ja silleen lähtee se meikki pois. Mä en ainoastaan käytä tätä, vaan mä käytän myös Marseille-saippua, jota mä itse asiassa ostin myös. Mulla on aiemmin ollut semmonen joku vanha hyvän tuoksuinen Marseille-saippua, mut silloin se ei ole tavallaan aito, koska se tuoksuu hyvälle, mutta mikäs teet? Sitten marketeissa myydään sellaisia kissasaippuita, niin niissä käytetään eläinperäisiä öljyjä, jotain talia tai jotain. Mä en halua käyttää sitä, koska mä haluan käyttää tavallaan aitoja ja kasviperäisiä öljyjä, joita löytyy esimerkiksi tästä Emmanuelin Marseille-saippuasta. Tässä on tosi voimakas tuoksu, että mun pitää varmaan hankkia tälle laatikko, että se ei hajusta koko huonetta tämmöisellä tunkasella. En tiedä miten mä voisin kuvailla tätä. Vähän niinku kuin havupuu, mut ei silleen hyvällä tavalla. Vähän semmonen ummehtunut tuoksu. Marseille-saippuilla on tosi hyvä puhdistaa siveltimiä, et sitä mä suosittelen tosi paljon. Marseille-saippua sopii tietysti myös ihan vaikka beauty-blendereille ja tollasille, ettei pelkästään siveltimille. Sitten mä ostin Kiksistä kanssa tämmösen pienen meikkiloukun, joka on ihanan värinen, tämmönen kunnon persikka, tämmönen puuterisävy. Ja tää oli 9 €, et ei mikään paha hinta. Sitten kun mä olen etsinyt tällaista, mikä mahtuu koulureppuun ja voi ottaa mukaan kouluun. Tänne mahtuu just sopivasti sille sopiva määrä, ettei kuitenkaan ota ihan kaikkia meikkejä mukaan. Sitten mä ostin tän L'Oréal Parisin La Palette Nude paletin sävyssä Rose. Ja mulla on tätä tänään itse asiassa silmissä. Mä käytin 3 väriä. Eli mä käytin tätä vaaleampana sävynä. Sitten tätä niinku tummimpana sävynä tonne yläluomelle ja tänne kulmaan. Ja sitten tätä tohon keskelle luomeen. No ihanan sävyisiä. Mä oon tosi kauan etsinyt tämmösiä. Varsinkin just noita sävyjä, mitä mä käytin tänään. Tämmösiä mauvevärejä, vanha roosa. Sitten mä ostin Essencen poskipunan. Tää on kiva värinen. Mä en vielä ihan tiedä, kuinka hyvin tää liukuu niinku iholla, mutta oon tykännyt kyllä tähän mennessä, mutta katsotaan. Essencen mä ostin kans kynsilakan sävyssä My Love Diary. Tää on kans ollut tosi kiva. Eli tossa on Topmanilta saa näitä Essencen meikkejä. Mä ostin Fit Mein peitevoiteen, jota mä oon kattonut tosi kauan. Ja mun kavereilla on tää ja kaikilla on tää. Ja mulla on nyt se L'Orealin True Match käytössä. Mut mä ootan niin että mä pääsen käyttämään tätä. Eli tää oli sävyssä 15. Sitten mä ostin näitä Iberan puhelinlankaponnareita, koska nää on ihan parhaita. Ja ne on paljon halvempia kuin ne aidot, ne Invisiboblen omat. Täällä on tämmösiä pehmeämpiä ja sitten tämmösiä kovempia. Ja mulla on ennen ollut näitä pehmeitä ja ne on ollut tosi hyviä. Mut ne hukkuu, niin siksi pitää ostaa lisää, mä en tiedä mihin ne katoo. Sitten mä ostin Dependin kynsiviilan. Tää on tosi karhea, että täytyy suositella ihan normaaleille kynsille, mutta mä nyt halusin tämmösen, koska se lyhentää tosi paljon kynttejä tosi nopeasti ja tosi hyvin ja näin. Tätä suositellaan ennemmin niinku tekokynsille. Sitten mä ostin Nyksiltä tämmösen huulterajauskynän. Mulla on näitä 2 entuudestaan, mä halusin tämmösen ihan punapunaisen. Sävyssä Red eli 11. Ja tää on ollut tosi hyvä. Nää on muutenkin tosi hyviä nää Nyksin rajauskynät. Just näin. Niitä ne oli. Sitten mä ostin H&M:ltä näitä Velvet Lip Creamejä, jotka kuivuu mataksi. Mutta ainakin tää Eyeshield Cocoa, niin se rapisee huulilta. Kun vähänkin syö jotain, niin sit se alkaa mennä sille huonommaksi. Eli pitää sitä aina lisätä sitä huulille, jos haluat, että se pysyy kauemmin. Eli en silleen ehkä suosittele näitä, mutta jos haluat, niin kokeile totta kai. Tää toinen on aika vaalea, tää on sävyssä Nudista. Tätä mä en ole niin paljon käyttänyt. Lemppariostokset oli ehdottomasti kyllä nää, koska siveltimet ja meikkipussi. Ja se on vielä aika persikka, joten ihanaa ja näin. Siinä oli mun ostokset, joten nähdään ensi videossa. Moikka!
siveltimiä, niin totta kai mä tarvin